Pitäkää vaatteenne vyötettyinä ja lampunne palamassa. Olkaa niin kuin palvelijat, jotka odottavat isäntäänsä häistä valmiina heti avaamaan oven, kun hän tulee ja kolkuttaa. Autuaita ne palvelijat, jotka heidän herransa palatessaan tapaa valvomasta. Totisesti hän vyöttäytyy, kutsuu heidät pöytään ja jää itse palvelemaan heitä. Autuaita nuo palvelijat, jos hän tapaa heidät näin valvomasta, tulipa hän ennen sydänyötä tai sen jälkeen. Ymmärrättehän, että jos talon isäntä tietäisi, minä yön tuntina varas tulee, hän ei antaisi murtautua talonsa. Olkaa tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette aavista. Pietari sanoi, Herra, tarkoitatko näillä vertauksilla kaikkia vai ainoastaan meitä? Herra vastasi, kuka on uskollinen ja viisas taloudenhoitaja? Sellainen, jonka isäntä asettaa huolehtimaan palvelusväestään ja jakamaan vilja-annokset ajallaan. Autua se palvelija, jonka hänen isäntänsä palatessaan tapaa näin tekemästä. Totisesti hänen hoitoonsa isäntä uskoo koko omaisuutensa. Palvelija saattaa kuitenkin ajatella, isäntä ei tule vielä pitkään aikaan. Niin hän alkaa piestä palvelijoita ja palvelustyttöjä, syödä ja juoda ja juopotella. Mutta päivänä, jota tuo palvelija ei arvaa, hetkenä, jota hän ei tiedä, hänen isäntänsä tulee ja hakkaa hänet kuoliaaksi. Ja niin palvelija saa saman kohtalon kuin epäuskoiset. Jos palvelija tietää, mitä hänen isäntänsä tahtoo, mutta ei varaudu siihen eikä toimi hänen tahtonsa mukaan, hän saa monta raipan iskua. Jos taas palvelija tietämättään tekee sellaista, mistä rangaistaan raipoin, hän pääsee vähillä iskuilla. Jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan. Ja jolle on paljon uskottu, se pannaan paljosta vastaamaan. Tulta minä olen tullut tuomaan maan päälle. Ja kuinka toivonkaan, että se jo olisi syttynyt. Mutta minut on kasteella kastettava. Ja missä ahdistuksessa olenkaan ennen kuin olen sen läpikäynyt. Luuletteko, että olen tullut tuomaan maan päälle rauhaa? En suinkaan, vaan riitaa. Tästä edes saman perheen jäsenet ovat eri puolta. Viidestä on 3-2, 2-3 vastaan. Isä joutuu vastakkain poikansa kanssa. Poika isänsä, äiti tyttärensä ja tytär äitinsä, anoppi miniänsä ja miniä anoppinsa kanssa. Jeesus sanoi sitten kansalle. Kun te näette pilven nousevan lännestä, sanotte heti, tulee sade, ja niin tuleekin. Tai kun tuulee etelästä, te sanotte, tulee helle, ja niin tulee. Te tekopyhät, maan ja taivaan ilmiöt te kyllä osaatte tulkita. Kuinka sitten ette tätä aikaa? Miksi te ette jo itse ratkaise, mikä on oikein? Kun olet vastapuolesi kanssa menossa oikeuteen, tee matkalla kaikkesi, että pääsisit sovintoon hänen kanssaan. Muuten hän raahaa sinut tuomarin eteen, ja tuomari luovuttaa sinut vartijalle, joka panee sinut vankilaan. Usko minua, sieltä sinä et pääse, ennen kuin olet maksanut kaiken viimeistä lanttia myöten.